otsikkona on Eurooppa konkurssiin pesänjakajaksi yksityinen yritys. Ja tilaisuuden järjestävät yhteistyössä Varsinais-Suomen Talousdemokraatit ja Turun Attac. Ja mä aloitan nyt ehkä tällaisella pienellä korjauksella tähän otsikkoon, että tämä Eurooppa konkurssi, niin se pitää ottaa vertauskuvallisesti, että valtiohan ei mene konkurssiin sanan tavanomaisessa merkityksessä, vaan se on yritys, joka menee konkurssiin ja jonka omaisuus ulosmitataan. Että valtio, niin sehän niin kuin julistautuu maksukyvyttömäksi tai sitten se menee velkajärjestelyyn. Ja silloin se ei vain yksinkertaisesti maksa velkojaan tai jättää osan veloistaan maksamatta. Ja eikä sen omaisuutta oikein voi viedä ulosmittaukseen, koska valtio, joka on itsenäinen, niin sehän määritelmällisesti määrää itse omista asioistaan, että mikä ulkoinen taho ei voi määrätä, että sen tuotetaan valtiollista omaisuutta. Sen sijaan valtio, joka on julistautunut maksukyvyttömäksi, niin sen on sitten hankalampi päästä kansainvälisille lainamarkkinoille ja hakea rahaa sieltä. Ja tämä valtion maksukyvyttömyys tai valtioiden velkojen uudelleenjärjestely, niin se ei ole mikään uusi asia. Että se on ollut suhteellisen yleistä 1800-luvun alusta asti. Ja tässä on lista maissa, jotka ovat läpikäyneet velkajärjestelyn tai maksukyvyttömyyden. Että ne, jotka on tavallisella tekstillä, ne ovat läpikäyneet maksukyvyttömyyden, anteeksi, velkajärjestelyn ja koulutut ovat läpikäyneet maksukyvyttömyyden. Ja nämä ovat esimerkiksi viimeisen 20 vuoden ajalta. Ja se, että valtio on julistautunut maksukyvyttömäksi, niin se ei ole ollut niin kuin tämän valtion loppu millään tavalla. Siis nämä valtiot ovat edelleen olemassa, mutta ne ovat läpikäyneet taantumaan ja sitten parin kolmen vuoden jälkeen ne ovat päässeet takaisin jaloilleen ja myös päässeet takaisin kansainvälisille lainamarkkinoille. Tällaisille kehitysmaa-aktivisteille niin tuttu asia on tämä kehitysmaiden velkaongelma, että monilla kehitysmailla on tällaiset kohtuuttomat suuret velat, ja näiden velkojen maksamiseksi niiden täytyy säästää sellaisista asioista, jotka ovat niiden kansalaisille tärkeitä, kuten terveydenhuollosta tai koulutuksesta tai infrastruktuurien panostamisesta. Ja voidaan hyvällä syyllä kysyä, että ovatko nämä kehittyneet länsimaat nyt myös ajautumassa samanlaiseen velkaongelmaan, että kun monet kehittyneet maatkin nyt rupeavat säästämään terveydenhuollosta tai koulutuksesta ihan vain, jotta voisivat maksaa jotain valtion velkaa. No, näiden kehitysmaiden velkaongelmien ratkaisemiseksi niin monet kansalaisjärjestöt, mukaan lukien Attac, ovat ajaneet tällaisen kansainvälisen velkasovittelumekanismin pystyttämistä. Ja siitä kerrotaan lyhyesti tällaisessa Attacin julkaisemassa esitteessä kansainvälinen velkasovittelu. Siinä kerrotaan, että miksi tällainen kansainvälinen velkasovittelu tarvitaan ja miten se toimisi. Mutta lyhyesti niin siinä velkasovittelussa niin sekä velkoja että velallinen niin olisivat tasavertaisina osapuolina ja neuvottelemassa tästä velan takaisinmaksusta. Ja siinä olisi myös puolueeton kolmas osapuoli, joka tarjoaisi ja välittäisi ratkaisuja näille osapuolille. Ja on tietysti myös ihan selvää, että tämä velkasovitteluprosessi pitäisi olla kaikin puolin avoin ja julkinen. No, ja tästä velkasovittelusta, niin siitä on puhuttu monen tai muutaman EU-maan kohdalla nyt tämän EU:n talouskriisin yhteydessä. Ja monet ovat sanoneet, että muutama maa pitäisi nyt käydä läpi tällainen velkojen uudelleenjärjestely. Mutta sen sijaan, että poliittisella tasolla ryhdyttäisiin tällaiseen velkojen uudelleenjärjestelyyn, niin siellä ollaan nyt viemässä eteenpäin tällaista asiaa kuin Euroopan pysyvä vakausmekanismi. Ja voidaan hyvällä syyllä kysyä, että onko tästä Euroopan pysyvästä vakausmekanismista niin mitään varteenotettavaa vaihtoehtoa niin kuin tälle velkasovittelulle, ja onko sitä ylipäätään ratkaisuksi Euroopan talouskriisiin.
Meillä on tänään täällä puhumassa tästä Euroopan pysyvästä vakausmekanismista Antti Ronkainen Tampereen yliopistosta. Antti on kirjoittanut Euroopan pysyvästä vakausmekanismista vihreään lankaan, revalvaatio.nettiin, revalvaatio.orgiin ja Uusi Suomi -verkkolehteen. Ja Antin tämä otsikko Uusi Suomi -verkkolehdessä, niin se on verkkolehden kolumnissa, niin se on erityisen aika provokatiivinen, että Antti kutsuu tätä Euroopan pysyvää vakausmekanismia kansojen varallisuuden ryöstöretkeksi. Ja Antti antaa nyt meille pienen esitelmän, jossa hän perustelee, miksi hän on tätä mieltä ja mikä tämä Euroopan vakausmekanismi oikein on. Tervetuloa Antti. Kolumnisti vaan blogisti, koska Uusi Suomi ei maksa mulle mitään siitä, että kamaa laita. Mutta erittäin mukavaa, että on näin paljon ihmisiä, miehiä, naisia, nuoria ja vanhoja, kun on ollut sellaisissa tilaisuuksissa, jossa ei ole kuin kavereita pari. Mutta lähdetään liikenteeseen. Paljon tässä nyt, kuinka kauan, joku tunteroinen, sitten jää vähän aikaa keskustelullekin. Eli okei, lähdetään. Okei, eli tässä nyt tulee aika moiset kalvosulkeiset, mutta eli lähtökohtana on siis se, että tämän vakausmekanismin koko on 700 miljardia euroa, kun tämän niin kuin väliaikaisen vakausrahaston koko on noin 440 miljardia euroa. Ja Euroopan päättäjät on laskeskelleet, että sillä 700 miljardilla homma hoituu, mutta jos pelkästään Italia tai Espanja kaatuu tämän mekanismin syliin, niin toi määrä pitää varmaan vähintään triplata suorilta. En tiedä, mitkä ne tarkat luvut on, mutta esimerkiksi Italialla erääntyy seuraavan 5 vuoden aikana 900 miljardia euroa velkaa, siis 5 vuoden päästä. Ja Italia on päättänyt tehdä 50 miljardin leikkaukset, ja tällä menolla en usko, että ne kykenee niitä velkoja maksamaan. Ja se on hauskaa, että esimerkiksi siis sekä Kreikan että Italian suurimpia velkoja on ranskalaiset pankit, ja sitä selittää niin kuin tänä maanantaina alkanut ranskalaisten pankkien pörssikurssien lasku. Ja ylipäätään niin kuin, että se tilanteen toinen puoli on se, että mediassa sanotaan ja poliitikot syyttää, että kreikkalaiset tai portugalilaiset tai irlantilaiset on niin kuin liian hövelisti ottaneet velkaa, mutta siellä toisella puolella on se, että nämä ranskalaiset, saksalaiset ja brittiläiset pankit on myös antaneet aika löysästi velkaa, ja luulisi, että pankin pitäisi kyetä arvioimaan asiakkaansa. Onko nämä talot lähettävissä netissä, josta? No ei ole vielä, mutta ne voi varmaan laittaa, mutta ei kannata alkaa kirjoittamaan näitä ylös missään nimessä. Niin siis, että nämä pankit on siis myös niin kuin, mun mielestä ei ainakaan tehnyt kovin järkevää politiikkaa niin kuin laitatessaan rahaa näille maille. Tai että luulisi, että eurooppalaisella pankkijärjestelmällä on tiukemmat kriteerit, jos yhtäkkiä tulee yllätyksenä, että kaikki onkin ylivelkaisia. No mutta okei, se oli sellainen lyhyt pohjustus. Tämä vakausmekanismi astuu voimaan 2013, ellei rahaliitto ennen sitä romahda tai tapahdu jotain muuta mielenkiintoista. Veikkaan, että tai siis se, että astuu voimaan tällä 700 miljardin summalla 2013, ellei siis rahaliitto romahda tai Italia tai Espanja kaadu, joka on niin hyvin todennäköistä. Ja sitten siitä seuraa joko se, että tapahtuu jotain ihan muuta, tai sitten alkaa taas poliittinen prosessi siitä, että pyritään niin kasvattaa tämän mekanismin kokoon. Mutta siis Euroopan perustuslaki eli Lissabonin sopimuksen artiklat 122 ja 125 kieltää siirtämästä jäsenmaan velkoja toisen jäsenmaan harteille, ja se kieltää myös niin kuin Euroopan keskuspankilta rahoittamasta suoraan jäsenmaita, ja tässä on koko ongelman ydin. Ja tämä väliaikainen vakausrahasto on kaivettu, ei kun sori, mä sanoin nyt pykälät väärin, siis 122 on se pykälä, minkä ansiosta on voitu perustaa tämä väliaikainen vakausrahasto, jossa velkoja siirrellään. Ja se on tehty tällä perustelulla, että jos jotain valtiota uhkaa luonnonkatastrofi tai joku muu uhka, mihin tämä jäsenvaltio ei voi mitenkään vaikuttaa, niin voidaan tehdä niin kuin tällaisia velkojen uudelleenjärjestelyjä. Mutta nyt
kun tehdään tämä pysyvä mekanismi, niin Lissabonin sopimusta muutetaan niin, että artikla 136 lisätään kohta, että voimme perustaa tällaisen mekanismin. Ja sitten kun mä luin niitä pari päivää sitten niin kuin niitä perusteluita, niin siinä korostettiin, että tämä ei ole mikään lisäys, vaan tämä on niin kuin periaatteessa perustuslain oikaisu. Mutta käytännössä se tarkoittaa sitä, että tätä hepposta luonnonkatastrofin perustetta ei enää tarvitse käyttää tässä pysyvässä mekanismissa. Ja esimerkiksi nyt syyskuun alussa Saksan valtiovarainministeriöllä oli tiukat paikat siinä mielessä, että ne epäili, että tämä niin kuin pysyvä mekanismi olisi sekä Saksan että niin kuin EU:n omien perustuslakien vastainen. Jos suurimmasta taloudesta olisi tullut tällainen viesti, niin tämä koko hyvinkin hutera rakennelma olisi kokenut kovin kovan niin kuin poliittisen vastoinkäymisen, mutta tietenkään sieltä ei tullut sellaista päätöstä. Vaan todettiin, että kaikki menee niin kuin laissa on määrätty ja hyvin. Mutta tämä on aika hauska kohta. Mä luin noita niin kuin hallituksen perusteita siihen, että miksi tämä lisäys tähän Lissabonin sopimukseen tehdään. Niin siinä oli, että artikla 136, eli tämän vakausmekanismin perustamisen nojalla voidaan tehostaa euromaiden talousarvioita koskevan kurinalaisuuden yhteensovittamista ja laatia euromaita koskevia talouspolitiikan laajoja suuntaviivoja. Eli kun pääsemme niin kuin eteenpäin, niin kysymys ei ole pelkästään ongelmamaiden auttamisesta, vaan nimenomaan makrotaloudellisen kontrollin lisäämisestä koko unionin alueella, ja se pyritään tekemään tämän mekanismin voimin. Okei, eli lähtökohtia. Sen ensimmäinen tehtävä on hankkia varoja ja tukea ongelmiin joutuneita maita. Sitten muutoksena tähän vakausrahastoon, niin tässä pysyvässä vakausmekanismissa oletetaan, että kun valtio sitten 2013 vuoden jälkeen kääntyy tämän pysyvän vakausmekanismin puoleen, niin se automaattisesti menee hattu kädessä myös IMF:n niin kuin luukulle pyytelee rahaa. Kolmas pointti on se, että se on luxemburgilainen yritys, joka on irti esimerkiksi Euroopan omista tilintarkastustuomioistuimesta, ja sen tilintarkastuksen hoitaa joku yksityinen yritys. Sen lisäksi vapautettu veroista, kansainvälisistä sopimuksista, tarkastuselin, niin kuin sanoin jo, toiminnan läpinäkyvyydestä ja niin edelleen. Nämä nyt on näitä juridisia pointteja, mutta jos täällä, että puhutaan tästä mekanismista, niin että se varmasti niin kuin kaikille, onko se kysymys? Joo, mistä mahtaisi nähdä sen, että se on vapautettu kansainvälisistä sopimuksista? No, tässä mennään. Kiitos. Eli siis kun lukee, niin kuin, tai nämä on nyt kaivettu sillä, nämä ei ole nyt suoria sitaatteja siitä, mutta mä oon kaivannut tämän valtiovarainministeriön vakausmekanismin niin kuin päätöslauselmaa koskevasta valtiovarainministeriön muistiosta, joka on allekirjoittanut Hetemäki ja Katainen. Mutta sieltä nämä asiat sanotaan ihan suoraan. Eli se vaatii sitä, että kaikkien niin kuin euromaiden on taattava niin kuin tämän mekanismin vaatimat eri oikeudet ja vapaudet. Ja tietenkin kun tällaisia ylikansallisia elimiä muodostetaan, niin siihen aina liittyy tällaista, mutta nämä menee aika härskeiksi. Ja sitten, eli jokaisen euromaan on niin kuin kirjattava lakeihinsa se, että Euroopan vakausmekanismi ylipäätään voi toimia niiden alueella ja taata se, että se kanssa menee niin kuin se on käsketty menemään. EVM:n varat, tuotot ja omaisuus on vapautettu kaikista välillisistä veroista, minkä lisäksi kaikki tähän niin kuin mekanismiin liittyvä henkilöstö tai virkamiehet on vapautettu kansallisesta tuloverosta. Tämä on varmaan myös ihan ainakin noiden henkilöstön osalta ihan tuttua juttua näiden niin kuin ylikansallisten riisto-organisaatioiden kanssa, mitä perustetaan. Ja sitten myös se, että vapautettu kaikista oikeudenkäynneistä, eli mitä ei voida riitauttaa.